Eipä ei. Ja oikein sateista ja aika huonosti pyörivää. Purkavaa aika itse kenellekin. Minun nimi on Ome, pelinimi on Cities Skylines 2. Ja annan mennä Cities Skylines 2 läpi. Tervetuloa mukaan, jos oot uusi katsojani. Kyllä tuki kanava, jos oot vanha katsojani, elä huoli. Kaikki meistä on vanhoja lopulta. Paitsi, jotka ei saa tilaisuutta ikinä olla. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja viimeksi jäätiin siihen tilanteeseen, että upottiin maan sisään. Ei jääty siihen tilanteeseen, vaan siihen, että Lasi Posliinon perustama pieni kaivoskylä sai Tero Posliinon perustamasta kultakaivoksesta Teron kullat. Ja Teron kullista hyvän boostin ja verorahoja sen, kun sattaa ja ropisee niin kuin vettä niskaan kuuluu tekevän. Ja sen rahan johosta myös saatiin sitten päivitetyksi tänne muun muassa uusi tämmönen moottoritie, tai siis valtatieliittymä, ei moottoritie, alueelle, jonka nimeksi oli antanut Sakarivirta, mutta vaihoin se Arsiharjuksi, koska tässähän se Arsiharju tässä keskellä on. Ja sitten kaavoitin tätä uutta aluetta, joka nyt sitten valitettavasti ehdittiin jo rakentaa tuossa jaksojen välissä, kun kaavoitusjuttuja ja noiden takia minulla piti pitää aikaa pyörimässä. Plus se, että saadaan rahaa, että on rahaa istuttaa puita mutta, ja rakentaa tietä. Mutta se, minkä tämän jaksojen välissä jäitten, missä sitten, niin te näette nyt täällä. Ja en tiedä, jos jengille on kiinnostusta, niin pitäisi ehkä enemmänkin kuvata näitä minun tekemisiä tässä, mutta kai se on kiva, että mä edes raportoin väliin. Yksysmodi on myös semmoinen modi, joka vähentää niin kuin tältä kaupungista niin kuin täysin naurettavien väristen autojen määrää. Esimerkiksi nämä on tunnistettavasti takseja, mutta niin kuin näkyy, niin normaalisti City Skylinesin parkkipaikat on noin puolet autoista on keltaisia ja loput sinisiä ja kaikki aivan ihmevärejä. Nyt siellä on niin kuin realistisen värisiä autoja. Pieni asia, mutta iso asia. Sitten tosiaan tänne Arsiharjun toiselle puolelle, kun tähän viimeksi vetastiin tämä tie, jonka nimi nyt on Kanjonitie, niin toiselle puolelle kaavoitin myös pienen tämmöisen asualueen. Ja tänne kaavoitin lisää, tai vetasin teitä, jota en vielä kaavoittanut, mutta niin kuin näkyy, meidän kysyntä on vihreällä, eli täysillä, kaikissa näillä, kaikilla näillä osa-alueilla. Nyt voitaisiin tuossa pistää vaikka ihan pikkusen pause, että pystyy ajattelemaan, kun täydessä vaiheessa on välillä hankalaa. Ja mietitään, että minkälaisia rakennuksia me oikeastaan tänne sitten haluttaisiin. Nyt tilanne on se, että meidän kaupunki on yli 3500 asukasta ja hirviä muuttovoitto, 180 ihmistä lisää tulee per tunti, ei edes vuodessa. Niin me tarvitaan ihan ilmoitusti taloja niille kaikille. Ja sen takia me halutaan tänne kaavoittaa niin kuin asioita. Tässä on parkkipaikka ja leikkipuistoa välillä. Tässä on jo kiva valmiina kivasti parkkista täälläkin. Mä luulen, että mä laitan tänne sivukäytävälle tämmösen ikään kuin rivitalomaisen systeemin ehkä ainakin tähän ja tuohon. Ja siihen ne rupeaa sitä rakentaa. Toiselle puolelle ei, koska kaavoitusasiat. Kaavoittakaapa se. Noin, nyt sitten kaavoittaa sen tuohon oikean tien varteen tuohon. Noin, niin rakentaa sen siihen. Kaatuuko peli? Eikö kaaju? Ei. Ikinä eikä aio muuta kuin aina välillä aikaisemmin. Noin, siihen tulee pari kerrostaloa, tai rivaari pienkerrostaloa, mitä ne nyt haluaa sitten ollakaan. Tähän me voidaan kanssa laittaa ihan, ei sillä, että ne tulisi liikaa tuohon rinteeseen, niin vaikka tuommoinen ja sitten tuommoinen toinen pötkylä. Jätetäänkö vaikka niin väliin ihan pikku tuonne. Tätä tuo ja tuo. Mulla, että ne on ihan riittävän uskottavat. Tästä E42, kun porukka painaa tai sitten junalla hyrskyttelee tuolta, niin
voi pitää ne pällistellä, että kuinka täällä hyvää osaset ja varakkaat sitä asuu. Plus Lord and Rahosingia voidaan laittaa, joka on ei niin varakkaille. Mä en edelleenkään vaan ihan osaa sanoa, että kuinka korkea se esimerkiksi pyrkisi tuommoisesta tekee. Ja ei ehkä kohtuuton. Ehkä kohtuuton. Katsotaan. Me voidaan laittaa tuohon tuomon viereen, niin katsotaan. Siihen ei nyt jostain syystä tullut nostokurkia ollenkaan. Eikä siihenkin. No, antaapa heidän siellä rakennella äsken. Sillä aikaa kun ne pykkäilee sitä, niin vilkastaan tänne. Täällä on tosiaan on vähän tämmöstä, niin onko tämä nyt sitten Laurenttia, taitaa jopa olla. Eli onko tämä just semmonen, minkä minä tuon tuonne määräsin. No niin, vähän peliikkuna tsekkoilee. Eli se voi olla justiin tämmönen, minkä mä tuohon tilasin tuohon Harjun, Arsiharjun kärki. Mutta sen lisäksi ryöttö pikkusen laajeni sillä, että mä sain tällä hetkellä kaavoitettua pari tonttia lisää, koska tämä on arvokasta aluetta ja meillä oikeasti tällä aloitusalalla niin hyvin vähän tasaista maata ja maata muutenkin oikein mihin voi rakentaa. Joka tontti mikä saadaan revityksi, niin se menee meidän budjettiin. Sen lisäksi nyt kun meillä on poliisi, meillä on palokunta täällä kaupungissa, sen lisäksi päästään kohta näkemään Lompsa, joka oli ennen Pohata-alue, nykyinen Lompsa. Sain niin ikään uuden kerroksen, tänne on tullut tämmösiä vähän sitten tämmösiä paremman väen. Se on jostikin paremman väen asunto, no en tiedä, aika vaatimattomia vielä tässä vaiheessa, mutta kyllä ne kunhan ne kerää tasoja. Mutta sitten isoja asioita, mitä on tapahtunut, niin voidaan vaikka ei mennä tuo tie työvehkeen perään, se ei ole kiva. Se vaan jarruttelee koko ajan. Onko meillä kettä täällä käyttämässä tietä? No, ei nyt hirveästi. Kampuskatu. Etuposlari on nyt tämä alue. Täällä on siis alaposlari, joka on tämä meidän vanha alue. Eli tämä on sitä vanhaa poslaria, vanhaa kaupunkia. Vanhaa se täällä koko tämä laakso täällä. Touko laaksoineen sun muineen. Ja sitten täällä mäellä on tämmöinen pikku lohko, joka nimi on etuposlari. Ja siellä on koulu. Etuposlari ala-aste, kaupungin ensimmäinen koulu. Todettiin, että nämä kaivosihmiset ja maalaiset ja tehastyöntekijät, mitä täällä asuu täällä meidän kaupungissa, ne kyllä pärjää ilman kouluakin, mutta kun niillä on sitten perhettä ja jälkikasvua, niin se on mukava, että ne saa sitten jälkikasvun kouluun, niin ne ei tarvitse sitten välttämättä sen niiden jälkikasvun mennä tuonne osin kivilohokselle tai teron kultalohokselle töihin, vaan ne voi mennä jopa ihan toimistohommiin. Tai muuta. Kiva. Sieltä se kato vieläkin tulee vasta tuo huoltoverkki. Tuon takia meillä tässäkin kyllä. Sitten täällä on tämmösiä, täällä on kanssa näköjään, onko tämä jopa kanssa semmonen Laurenttia? Taitaa olla. Tämä saattaa olla jopa kaupungin korkein talo. Epäilisin. Mut siinä on semmonen vähän niinku asuntola sitten kaikille noille työntekijöille ja semmosille. Vain tuoda. Täällä on sitten esimerkiksi rehtorin katu on. Ja sitten täällä on kumikuja ja sitten täällä on penaalikuja. Sen lisäksi itse koulukatu, mikä varrella sitten tämä meidän etuposlari ala-aste tosiaan sijoittaja 115 oppilasta on tällä hetkellä, mikä on hyvin vähän, koska meillä on useita satoja se kouluikäisiä lapsia täällä. Mutta tämä on niin kaukana täällä toisessa reunassa tätä koko meidän kyllää tämä koulu, että eihän niinku täältä niinku arsiharjulaiset esimerkiksi tai ryötästä porukka, niin Pasinkylästä, niin eihän nyt lähde kävelemään lapset tämmöistä matkaa. Ja sen takia mä epäilenkin, että laitetaan tuonne Arsiharjuun vaikka tuohon kohti, niin uusi koulu. Se voi olla Arsiharjun sitten semmoinen alakoulu. Alasti. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin katsotaan vielä vähän se, mitä täällä. Sitten täällä on Ahotie, joka vie vanhalle Arsiharjulle, eli nykyiselle Esko-aholle. Ja tännepä onkin tässä sillä aikaa jaksojen välissä noussut näköjään ihan aika oho. Aika värikäs myös, mutta muutenkin aika mainio. Nämä on oikeasti rivitaloja. Enpä tajunnut, että nekin kasvaa tämmöiseksi ihan massiiviseksi, jos... Tai niinku kolmosleveliin tämmönen rivaari.
Siinä asuu 6 householdia. Tuo on kyllä jo kerrostalo eikä rivitalo kyllä. Mielenkiintoista. Ja sitten edelleen se on tämmönen wall to wall ja balls to the wall. Ne on rupia näyttää hyvinkin joilta keskustakortteleita tämmönenkin tässä. Lady case. Täällä se kuitenkin nyt Esko-aho sitten on ja sinne on ruvennut muodostumaan seutua. Minä olen hirveänä maisemoinut tätä nyt tässä kohtaa, kun niin kuin näette, niin on joulukuu ja sattaa vettä, koska tämä pelin kartta-editori on vasta beta-vaiheessa ja mä en pystynyt tähän karttaan tekemään omia säitä ollenkaan. Niin sen takia, että mä oon ihan naurettava, että täällä on niin kuin 5 astetta lämmintä niin kuin joulukuussa täällä satanan Lapissa, vaikka ehkä tämä kuvastaa tulevaisuuden Suomen talavea, mutta en oikein arvosta. Mutta ehkäpä tämä joskus saahan tämä peli valmiiksi tai edes julkaisukuntoon. Mikä on ironista, että tämä on julkaistu jo vuosi sitten. Mutta pakko myöntää Colossal Orderilta pyytää henkilökohtaisesti anteeksi kaikki, jotka teistäkin täällä katsoo tätä videoa tietenkin Colossalilta innossaan. Niin. Minä vuosi sitten, kun tämä julkaistiin, niin sanoin kylmästi, että tämä on julkaistu ainakin vuoden verran keskeneräisenä tämä peli. Vähintäänkin 1,5 vuotta, mutta sanoisin, että vuoden verran keskeneräisenä. Ja nyt kun vuosi on mennyt, niin mä huomaan, että ei se riitä lähellekään. Se oli täysin alakanttiin minulta arvioitu se vuosi. Ja sitä myöten minä huomaan, että miten vaikea se on arvioida, että kuinka kauan siihen menee, joten ymmärrän nyt teitä kolossaali ihmiset. Jos te ette osaa itse edes arvioida, kauan teillä menneet tämän pelin tekemiseen, eikä sitä osaa sitten muutkaan. Mutta vuodessa tämä peli ei ole kyllä valitettavasti kauheasti tullut eteenpäin, mutta kyllä se siitä vaan sanon astuttu. Kyllä meillä täällä Tampereella pelit korjataan sitten. No niin. Anyways, siellä on Esko Aho. Esko Ahosta pääsee sitten pois. Voisi lähtemään Ahotietä pitkin uutta kymppiä tai sitten Ahon siltaa, joka on täällä tämmönen uusi kävelysilta autosilta kompleksi. Tänne taksit ainakin tykkää näköjään käyttää. Ihmiset kävelee täältä aika runsaasti. Tämä se aina palkettee näissä, kun ihmiset käyttää näitä kävelyreittejä, kun niitä rakentaakin, niin se vähentää huomattavasti niinku ruuhkia ja sen semmoista. Ykkösessä oli polkupyörät, mutta tässä niitä ei vielä ole. Ja näin oululaisena, niin kyllä sapettaa ja syö, ettei voi niin olla polkupyöriä perissä. Mutta tämä on tamperelainen peli, Tampereella pyöräily ei ole samalla iso juttu kuin Oulussa. Mutta eiköhän nekin sinne ennen pitkä tuu. Jaha, täällä on kyllä mennyt joku asia nyt rikki pahemman kerran, niin kuin näette. Tämä ei kuulu näyttää tältä. Niin kuin ei lähellekään tältä, mutta ehkä voin korjata se vähän myöhemmin. Täällä tosiaan sitten menee tämmönen vuoristokatu ja mä oon tehnyt näistä tämmösiä kiemurtelevia sen takia, kun mä oon yrittänyt, että pituuskaltavuus ei missä kohti ylittäisi noin 10 astetta. Eli käytännössä mä oon niinku raskalle liikenteelle ja busseille ja sen semmoiselle niinku minun mielestä toimivat. Just sen takia, kun ne on niin loivat. Ja sama tällä tiellä, mikä on sitten Holy Highway, eli tämä on sitten varmaan joku poslarin rinne, koko katu saattaa olla jopa. Enhän mä oon vielä antanut kyllä sille nimeä, Harjutie. Ei ole nimeä, mutta on se mikä hyvänsä, niin se kiemurtelee täällä kuin käärme kiemuralla. Mutta sitä voi ajaa bussit ja muuta aika huoletta. Tietenkin siinä on noita mutkia ja muuta, mutta Kaltevuun puolesta ei aiheuta ongelmaa. Ja samalla kun me tehtiin tänne ihan tämä sen takia, että täältä pääsisi täältä Esko-ahosta hittoon muutakin kuin niinku tätä kautta, niin se antaa tänne vähän liityntävaraa, niin se myös, että kun me tätä kaupunkia ruvetaan tänne laajentaa tuohon suuntaan Esko-ahon tuonne perälle, koska täällä on unelmaseutua, tää on niin matalaa, tää tämmöistä litteä ja lattanaa, että sinne voidaan ruveta lopulta rakentaa semmoista ihan niinku kaava-aluetta, eikä vaan tämmöisiä pikkutaskuja sinne tänne. Ja saadaan lopulta ehkä jättää vähän kaupunkimaisuutta tähän, mutta meillä on alle 4000 asukasta tässä kohti, niin ei nyt mietitä kuinka kaupunkimainen meidän kaupunki on. Tämä on pikkukylä edelleen. Jaksojen välissä taisi myös tulla ehkä uusi milestone ja avaisi myös mixed housingit.
communications, eli posti ja radio. Ne täytyy tänne kaupunkiin hommata. Sitten on tämmöisiä muutamanlaisia poliisuja, mitä voi noille eri alueille laittaa. Esimerkiksi recyclingia ja energy consumption awarenessia, niin on laitettu muutamiin paikkoihin. Katsotaanko Esko Aholla esimerkiksi. Kyllä, siellä on kehotettu, että kierrättäkää ja säästäkää sähköä. On hyvä. 1000 ihmistä melkein asuu jo tällä alueella ja melkein 100 koiraa. 100 koiralle tämä yksi koirapuisto täällä niin voi olla kyllä vähän liian vähän, mutta... Niin se on myös 1000 ihmiselle. Ei tämä sinne laittaa sitten lisää, mutta tämä on tosiaan suht tiukka, että täällä asuu Esko Ahossa pelkästään yksinä, niin kuin näkyy, niin tosiaan melkein 1000 ihmistä. Ja niistä lapsia yli 200 tuon mukaan. Eli kouluille on käyttöä. Senioreitakin on muuta, mutta suuri osa on aikuisia ihmisiä enää. Uneducated, poorly educated, suuri osa, koska ne on noita tehastyöläisiä ja semmoisia, ei ne tarvitse niitä kouluja tässä. Mut. Myös bussijärjestelyt jossain vaiheessa on ajankohtaisia ja muut, mutta ehkä ei ihan vielä semmoista. Mutta sitten kun tänne lähdetään laajentamaan, kattokaa nyt miten unelma-aluetta, tuonne saa ihan uskomattoman sitiin tehtyä. Ja onhan tämä nytkin jo, mutta kun tätä tiiviyttä, niin kuin paljon etupohjalaisessa asuu porukka, 400. Ja siellä, ei ole, siellä on tuon verran taloja. Siellä yhtä omakotitaloa tällä seudulla. Täällä niitä on, niin kuin kuuluu olla ja näin. Mutta sitten jos verrataan johonkin, sanotaan Pasinkylään, joka on sitä meidän alkuperäistä aluetta. 404 Pasinkylä, not found. Koko tällä valtavan kokoisella siipaleella asuu vain 400 ihmistä, mikä on samaan verran kuin pikku Poslarin kolos. No niin, mutta kyllähän te tiedät, asumistiheys, rakennustiheys. Aina jos remontoijien sanotaan nyt ryöttää, vaikka että jos tähän rempattaisi joku iso remppa, tehtäisi joku asema tai jotakin, ja purettaisi muutamia taloja sen tieltä, niin yleensä sitä asukastiheyttä pyritään kohottaa ja nostamaan. Sen takia omakotitalojen tilalle tulee rivitalo, ja rivitalojen tilalle tulee tuota noin niin... Miten tämä on, mutta nyt tämän värissä? Rivitalojen tilalle tulee kerrostaloja ja niin edelleen, niin edelleen. Niin se toimii oikeassa elämässä enimmäkseen suurimmaksi osaksi. Tälle tielle sen lisäksi Poslarin väylälle siis rakennettiin tuossa jaksojen välissä tämmöinen pieni alikulku tähän rautatieali. Koska se on mukava ja kiva. Ja olisiko tänne teollisuusalueelle jopa tehty samaa? Ei ole tehty vielä. No, semmoinen väärys on meidän täytyy tähän korjata, niin emme ihan koko jakso vaan tuohon höpöyttämiseen, vaan päästään koko ajan rakentaakin. Jossain vaiheessa rakentaa edes. Jossain vaiheessa. Laitetaan tuohon node, tuplaklikkaamalla ja leikataan pois tuo siitä. Sitten leikataan tuo pois, leikataan tuo. Ja rautatietä nyt sinänsä ei tarvi leikata. Me voidaan hakea täältä rautatie, jonka minä unlockasin. Mä en muista tekemästä viime jaksossa vielä. Mutta developmentista train. Kyllähän mä saatoin. Development pointteja on tullut lisää aika runsaasti tässä. Me voitaisiin täältä aukoa erilaisia puistoja, sporttipuistoja vaikka. Saadaan erilaisia pelikenttiä täältä niin kuin postille ja servereille ja muille omia juttuja. Ja saadaan laivoja, saadaan lentokoneita. Lentokone meidän 4000 asuntokan kaupunkiin niin ei ole ehkä ihan ajankohtainen. Sossu voi sen sijaan ollakin. Sitten täällä on näitä tosiaan, näitähän viimeksi jo käteltiin kanssa. Krematorio on yksi, mikä sinänsä kiinnostaa, koska se on käytännöllinen, se vie vähän tilaa ja ihmiset tykkää nykyään poltella ruumiita. Muun muassa myös, se on hyvin suosittu ajan viet. Ei sillä, että meidän hautumalla on ihan kivasti vielä tilaa, sillä tässä on 35 ruumista tällä hetkellä. Mutta jatketaanpa nyt tätä asiaa ja mennään takaisin tänne rautatiehen, otetaan tuosta tuo rautatie niin kuin se on, eli se on tämä pätkä ja sitten tämä modi on vähän muuttunut.
Pystynköhän mä nyt sitten tekemään koko rautatietä tällä. Katsotaanpa. Nyt täältä mä voin tehdä elevated tien, mutta entä rautatiet? Okei, eli mä voin muuttaa sen täällä. Hyvä. Eihän siinä sitten mitään. Niin se kahtokee tekee tuosta alueesta sillan. Ja tämä on se systeemi, mikä viimeksikin jo nähtiin. En muista, kuinka tarkkaista sinä teidän kanssa katsottiin. Ja jos et ollut paikalla, niin mä näytän äkkiä uudelleen, mitä se kivasti tapahtuu. Tätä, nyt kun tämä tie on vähän alempana, kun tuo rautatie jo valmiiksi, niin otetaan siitä mitta ja sahataan tuonne Pasi tulee sinne kaivurilla itse ja plastaa siellä menee. Nyt näistä viivosta voidaan lukia sieltä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6 7 metriä on tuo. Eli se on 7,5 suunnilleen, mitä se vaatii tuo tie, että se pääsee sitä ali menemään ja kulkemaan. Tämä on tämmöinen seututie siihen. Sama settiä, mitä siellä jo onkin, tämmöinen 60. Tämä peli sanoo, että se on moottoritie, mutta se peli nyt sanoo. Totta. Kyllä se sitä ali menee, pikkusen menee tuolle montulle, eli ei haluta, että se tuolle notkahtaa tuo tie, niin otetaan siitä vielä metri pois tai kaksi tai metri ainakin. Eli ihan jos oikein työkalu otatte pikkusen tuolle niijataan vielä vähän alaspäin, niin kokeilepa nyt uusta. Otetaan tuosta tuolle puolelle ja vien se ali tuosta tuollaisesti ja katsotaan, että no nyt se on lättänä ja littänä, niin mahtuu sitä vähän isompikin auto kulkemaan. Ja niin on syytäkin mahtua, kun tämä menee tuonne teollisuusalueelle suoraan. Ja se joutuu tie kääntymiskaistalla suoraan kolumaan suunnilleen. Tuosta ja voisin sitten tehdä ainakin tästä about 180 asti. Sanotaan vaikka nuun, se riittävän hyvältä näyttää. Paitsi mä haluan, että tuo kääntymiskaista on toiseen suuntaan. No. Miksi se nyt ei? Kyllä on tällainen tyhjymistä. No. Nyt se on niinku tuolle oikealle niinku sivulle osoittu. Mahtuiskohan sitten johon alikulkuun joku? Näyttää, että mahtuu. Snapping, snippang, snapping päälle takaisin. Ja sitten yhdistetään, ennen kuin yhdistetään, niin me levittää myös loiventaa tuota tietä, koska tuo on nyt jyrkkä tuo pittuskaltevuus. Niin meillä on parempi tätä väliä kaivaa vähän kaivinkonneella, kun tuotaan kaivinkonneet paikalle ja Pasi Virma saa jälleen kerran oman tilauksen. Katsotaan, tuo näyttää edelleen todella jyrkältä ja jos ette tiedä, miten pittuskaltevuutta lasketaan niin kuin teissä, koska se mitataan, tiet mitataan niin kuin prosenteissa eikä asteissa, niin kuin voisi kaltevuuden kuvitella mitattavan astelukuna. Mutta tuota, jos 100 metrin matkalla vaikka nousee 10 metriä maa, niin silloin se on 10%. Niin kuin osaatte itsekin sitä sen eppäillä. Ja jos 100 metrin matkalla nousee 100 metriä maa, niin silloin se on 100%. Mikä taas tekee kulumana 45 astetta. Ja siitä voitte sitten lasketa montako astetta alle 100% välillä, mikä on. Mutta meillä ei tarvitse niitä prosentteja nyt tässä miettiä ollenkaan, koska pitää ottaa asiat nimenomaan prosentteina, ei asteina, niin ei meillä tarvitse ruveta tekemättä käännöksiä eikä muunnoksia. Mitä edes sanamuunnoksia eikä munansanoksia. Vähän mietin, että
Kuinka kauniistihan tuon tuohon saisi. Pitäisikö meillä käyttää vähän kompleksista kurvia? Kun kerta kompleksisia raumoja. Pokerille. Tuohon. Joo. En kyllä yhtä katsonut, paljonko se hemmetin pitkuskaltavuus tuossa nyt sitten oli. Että se nyt siitä, mutta minusta näytti, että se oli kuitenkin hyvä. Joten yritetään olla kahtomatta sitä. Sitten kun tosiaan käynyt kaivinkonnella sillä ryllimässä ja rymyymässä, niin ehkä me vähän siistitään kuitenkin. No kallioleikkaukset itse on ihan mun mielestä hienon näköisiä, varsinkin tuommoisen niin alikulun kohdalla, mutta ei niin tarvitse jatkua tuonne niin kuin koko lähiseudulle saakka. Kyllä niin kuin voi olla silti vähän tämmöisiä hoidetun ja istutetun näköisiä. Plus, että tässä kun tullaan tähän risteykseen, niin porukka varmaan haluaisi aika hyvän näkyvyyden ja se näkyvyys ei parane sillä, että siinä on yli 7 metriä korkea kallio seinä siinä vieressä. Sittenhän meillä on edelleen täällä tämä kevyen liikenteen väylä, jonka olisi voinut silläkin varata tilaa tuohon, että se mahtuu tästä ali, mutta en tehnyt sitä sen takia, koska unohdin. Joten sen rooli on nyt sitten niinku tulla tänne ja olla tuommoinen kökkönen väylä. Mutta minkäpä tuon teet. Noin, siitä nyt sentään pääsee tien varrella. Mä oon aina repsottanut ja toi jalkakäytävän reunat ja mulla on rasittaa niin paljon. Noniin, ei jää kahtomaan sitä, että terässä oli. Mutta nyt siitä on poslarin väylällä hyvää pääsyä niin kuin alikulusta. Ilmata tarvii ressata junien kanssa hirviänä törmäilyä sille. Kyllä on kiva ja mukaan. No niin. Sepä vain. Sitten mitä muuta on ollut mielessä. Niin meillä aukesi meidän ensimmäinen signature building. Mikä on niinkö... No. Euroopan. Noin. Pop Musician Mansion. This house is perfect for the parties. The pop star living here loves to throw. Ja mä en ole varma, että onko tämä Pasi vai Teron koti. Mä luulen, että tämä on Pasi Poslino maatila. Ja meillä pitää löytää sille joku erityinen paikka, koska Pasi on kuitenkin se, joka on tänne niinku, tämän niinku murskevirman ja maansiirtotyöt ja muut aloittanut ja hommannut tänne niinku rakennuttajat pojillut tänne paikalle ja muuta. Ja saanut ylipäätään tämän koko kaupungin tai kylän alulle tänne se maailma. Ja siellä poslurihampaan Los Poslinoksen linna, niin häämöttää kauniisti tuolla. Ei niin kauniisti tällä kelillä, mutta kuitenkin. Inikis, niin sille Pasille sitten voisi laittaa sen jonnekin tämmöiseen vähän lesompaan paikkaan. Mä mietin, että joku tietenkin jokiranta olisi yksi, tai sitten joku tämmöinen niinku vuorenpäällinen. Ei nyt ihan ehkä tänne ihan vuoren päälle, vaikka sekin on meidän maita. Ja Pasin maita. Ja siellä on näköjään luntakin jopa tuolla tarpeeksi korkealla. Mutta se ei ole oikein realistista, että me laitetaan se talo täällä täysin erilleen. Ja sitten mistä hitoista me vettäisiin edes tie. Meillä on käytännössä ei ole pääsyä tänne lätkällä. Semmoinen järkevä tie, varsinkin semmoinen mitä niinku pussille. Sitten täällä on niinku Terovaara, täällä ei ole Talvivaara, kun täällä on Terovaaran kaivosyhtiö, joka sitten kaivostelee täällä yhtiössä. Ja Terollekin sitten jossain vaiheessa pitää joku semmoinen kaivoksen omistajan palatsi istuttaa tänne. Katsotaanpa, miten täällä onko tullut valaamista. Joo. Eli tässä on tämä meidän köyhäintalo ja pari tämmöistä ihan normitaloa tuossa vieressä. Ihan hyvinhän ne näyttää sopivan tuonne niinkö toistensa kanssa rinnakkain elämään ja asumaan. Ja sitten tein näistä tämmöisiä kolmen syvyisiä, niin se ei tehnyt niistä korkeampia, mikä on erittäin jeba, niin kuin jossain piirissä sanottaisiin. Ja epäilenpä, että voisin tehdä vaikka jopa tuohon samanlaisen ja tuohon, en tiedä, mutta tekisi mieli jättää sielläkin puistelut teillekin vähän tilaa. Tämä ei tämä polkupalvelu muuta tarkoitusta kuin se, että se ojentaa näitä gridejä kohilleen. Gridi. Mä laitan tuohon vielä tommosen. Putsi gridi.
Mä otan tuohon vielä tollasen yhden talon. Kyllä se saa sillä tuo ryökele piisat. Täällä myös menee nykyään tämmönen pittoreski poloku. Ei niin pittoreski tällä kelillä, kun talvisaikaan on puista lähtenyt leheet sun muuta, mutta vielä William Kingsley Öriisö. Tämä on typeräkästä se pelissä niin julkaisussa, niin ei mitään muuta pinnotettu niin polulle kuin tämmönen tiilipoloku. Ja sekin on vielä tämmönen vohvelikuvio, että se ei voi olla edes tasan. Niin kuin hiekkapolkua ei voi tehdä, asfaltipolkua ei voi tehdä. Nurmikkopolkua siitä puhumattakaan. Kaikki on tätä samaa, mutta ei nyt motkota tässä siitä. Colossal Orderin tyypit on varmasti oikein mukavia ihmisiä ja mukavaa porukkaa, mutta siellä johtotasollahan ne on tehty ne päätökset, että julkaistaan peli ihan saatanan keskeneräisenä, että otetaan vain niin ihmisiltä rahaa pois. Ja sitten kuitenkin tätä pitää pelaa. Itket ja pelaat. Peli on niin saatanan rikki ja niin saatanan kesken. Niin uskomaton työ moraalassa sillä, että se toimii vähän paremmin. Ja sitten kuitenkaan kun ei ole parempaakaan vaihtoehtoja. City Skylines 1 on erinomainen peli. Se on niin puhki pelattu, että jos haluaa mitään uutta, niin se on sitten pelattava tätä. Ja tämä toimii niin kuin se toimii. Joten sitä pelataan näin. Kylläpä kiinnostava reiti on valinnuttava. Äijä. Siellä on vesifirma. Niillä on niinku... Mikä hemmetti sitä käveli tästä. Vesifirma, jolla on hieno vesipisara logo ja kaikki kyllä... Mitä hittää? Kyllä käy selväksi, että mistä... Mitä täällä viljellä. Tämä on kyllä lähtenyt... Niinku nämä kävelee uskomattoman pitkiä matkoja. Nämä tyypit, että ne ei silleen se niinku... Mun ei tietää omista autoa, mutta kun ne ei omista pyörääkään, niin on pakko kävellä, kun eihän täällä mitään busseja ottaa semmoista. Jumalauta, että jäteauto vettää täällä töysysellä hiekkatiellä. Kauheita kyytiä menee. Sitten tullaan tähän tielle. Älä kävele auto. Onko pientareella? Totta kai pientareella. Siinä toisella puolella on jalka käytävä. Mutta nämä tyypit, välittääkö ne siitä? Ei. Yksikään ei kävele jalkakäytävää pitkä, ei yksikään näistä. Ihme sakkia. Muutenkaan tässä kannattaisi kävellä. Tää on niinku tälle maantie. Siitä vaan yli sitten ilmoittaa suojateita tai muuta. Jos ne tykkää tästä kävellä, niin ehkä tuonne pitää sitten laittaa jonkin näköinen polo, kun menee. Oho. Kohta paikastelee levelit taas, kun ihmisten onnellisuuskäyrät vaan nousee ja nousee. Kannattaisikohan minusta tuo kanjonitie vaikka kääntää tuo kevyen liikenteen välillä toiselle puolelle. Jos ne ihmiset kertaa tätä puolta väkisin tykkää kävellä, niin kävelkää perkele sitten. Kävelkää. Minä laitan siihen vaikka suojatien sitten niille, jotka sen haluaa tästä väkisin ylittää. Otetaan se vaikka tuohon, se on jotenkin hassu. Kattokaa nyt tuota, mihin se juoksi. Sitten mennään tänne hiekkatielle. Eli tuohon kannattaa olla niinku suojatie noin. Eikö nyt se tuo mennä tuosta? Tehdään se näin. Ehkä se nyt toimii. Mutta kerta ne haluaa kävellä tätä puolta, niin miksi ei laiteta sitä tuota käytävää sille puolen kerta. Se on niille niin paljon tärkeämpää kävellä sillä puolen kuin oikealla puolella. Ja kenties joskus tuosta valtatie yli tai ali saadaan jonkinnäköinen juttu, että niin ei tarvi juosta tuosta, mutta noin se pudiksellakin meni. Siitä sitä valtatie yli aina kipaasti ja hilipasti, kun pikku lapsenakin. Tähän mahtuisi tästä risteyksestä pieni jalkakäytävä, mutta toisaalta mä en haluaisi kannustaa ihmisiä käveleen tuonne niin kuin valtatielle. Joo, siellä junaa pykältää meidän ahtaita pikkukäytäviä pitkin. Se on hyvä, niin ei piäkkä mennä liian nopeaa tästä ihmisten takapihoille. Hirviä ryskää, rymiin ja muutenkin. Tästähän kyllä saisi, kun tämä on täällä ylempänä, tämä piha. Niin oikeastaan sillan vetäisi tuo tänne alas aika kohtuolla. Niin kuin tästä yli. Ja sitten niin kuin... Tuo on tuo mäki, mutta jonnekin tänne viistoon, niin vaikka tänne
Thornton Laneille, mikä tällä hetkellä onkaan. Niin se voisi tulla sitten täältä ja tämä voisi päivittää vaikka ihan asfalttiin tai jotakin. Siinä on ajatusta. Täällä on paljon hyviä ajatuksia, minullakin on ajatuksia. Mutta tänne meillä piti laittaa se koulu. Laitetaan nyt se Small Elementary School. 2,5 tonnia kuussa on ylläpito, se ei ole mitään, mutta palakkoihin kannattaa varata rahaa. 40 tonnia maksaa, se on aika kova siivu, mutta meillä on nyt onneksi siihen varattu syrjään rahat. Opetusministeriö on hieman rahoittanut tämän kaupungin rakentamista. Mä en ihan varma, että Suomessa kuinka se valtio niitä rahoittelee ja muut niitä kouluja. Täällä Suomessa näitä yksityisiä kouluja on aika vähän. Oikeastaan vaan no Steinerit ja semmoista, mutta jos tehdään se tähän Park Streetille, siinä on aika hieno tuommoinen, että se näkyy sitä tuosta valtaväylältä, kun sitä ohi ajan. Tää on niinku Pudasjärven vanha ala-aste, että ohikulkijat näkee se, että täällähän on koulut ja systeemit. Varmasti sivistynyt porukkaassa ja kaikki. No ei asu, mutta koulu on kuitenkin. Ja ehkä mä haluaisin sen enemmän kuitenkin laittaa tuon tien suuntaisesti kuin mitä tuon vieressä kulkuvan moottoristien. Ja haluaisin laittaa sen tähän niin kuin about just näin niin kauas kuin sen voi tästä tiestä pistää. No. Mitä tällä sattaa oikein? Tämä maa on tämmönen harma. Jotakin hiton tuhkaa tulla. Ja kyllä se niin kuin osittain on lunta ja osittain vettä. Kattokaa nyt. Hieno lumihermon. Kyllä se siihen pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa kertyy näköjään. Pusikot on pitänyt hyvin lehtensä kuitenkin. Männiköt sun muu. Mut siinä on nyt meidän uusi koulu. Ja heti siellä on 30, niinku saman tien 30 oppilasta lisää. Ja 15 työntekijää. Ja työntekijöiden palakkoihin menee melkein 30 tonnia, niin kuin tämä on se ylläpito, että nämä on ne palakat, joten niin kuin sanottua. Gymnasium. Mitä tämä vaatii? Progression Node Sports Parks. Tämä oli nyt sitten täällä, kun meillä oli tämä puisto, ja täällä oli Sports Parks. Pistetään pari unlock pointtia siihen, ja katsotaanpa nyt se avasi tänne tämmöisen Gymnasium, jumppasali, indoor and outdoor sports facilities. Outdoor recreation, eli se toimii vähän niin kuin puistona ja well-beingia noissa. 2 tonnia kuussa. Ja tuskillissa työntekijöitä nyt saattaa olla, mutta niin kuin näette, niin aika helvetin iso. Yleensä tuossa kannattaa niin kuin ottaa huomioon ja varata, että sitten riittää niin kuin laajennuksille tilaa. Ja mitä me tässä nyt otettu huomioon, kun mulla ei ollut tämä unlockat. Mutta se mikä tässä on kiva, niin tämän sinisen alueen sisällä, mikä tuossa hämärästi erottuu, niin voidaan laittaa tämä itse rakennus. Ennen niiden piti olla kiinni tässä, että ne snappasi tähän aina tuohon rakennukseen, mihin ne kuuluu, mutta nyt ei välttämättä. Se riittää, että se on täällä. Kun se näkyy, että tänne se ei laita distance too long. Mutta tähän toiselle puolen tietä, niin ei mitään ongelmaa. Eli tämä niin kuin saa tälleen hienosti, että tämä on tämmöinen niin kuin erillinen kompleksi. Ja mä luulen, että mä haluan tehdä sen kanssa sillä tavalla. Onkohan tässä edes tievaatimuksia? Luulisi, että on. Mutta onko oikeasti? Koska luuleminen ei ole tietoon väärin. Plus, että mitenkä päin tämä laitos tässä on. Jos siinä on niinku urheilukenttä. Tietyn hallit. Siinä ei ole edes parkkipaikkaa mitään. Mä laitan sen nyt tähän ja otan nyt sen näyttö. Helvetti, se teki hirveän tämmösen montun tuo. Okei, eli se tarvii pedestrian access. Mutta ei tuota niinku autotie accessia tarvitse. M, niinku move it. Ja sitten valitaan tämä laitos. No, M. Move it. Kyllä mä voin mukaan tuota lisäosaa sillä siirtää. Tai nyt kumma.
peruskoulua pystyy, mutta sitten jos mä tällä siirrän sen, niin se sitten maksaa 2,5 tonnia joka kerta. Eihän tämä ole hyvä, plus että se hitto tuhos tuon meidän maan. Mutta sen tämä nyt näen, miltä se näyttää. Eli etuovi on tässä niin kuin näiden kenttien puolella ja toisella puolella ei sitten ole hirveästi mitään. Eli sinänsä tämä suunta, miten tämä on tässä, niin on ihan ok. Mutta se, että se on tuolla saatana syvässä montussa, minkä se nyt tuohon teki, niin siitä mä en tykkää. Tuohon harjun päälle minä en aio sitä laittaa, se vasta maiseman raiskaa. Et sikäli tämä tien toinen puoli ei ole semmoinen, mikä niinku haittaa minua yhtä, että se on siinä. Ongelma vain on se, että se tässä on sitä siirtymään, ja mä en oikein tiedä, miksi hän tuo muu, ettei mukaan niinku tätä voi siirtää. Se on kaikki kiveet sun muuttuista siirtää, mutta itse tuo hemmetin kou. Mitähän se nyt siirtää? Katsokaa, tämä on mielenkiintoinen ilmi. Markkimoodi. Tämä voi sillä ottaa. Kaikki ne on pikku kasvikset. Joo, niihin se kyllä tarttuu. Tarttuu kyllä hyvin, mutta no, siirretään ne vaikka tuohon viriselle metäälle. No. Mutta tähän mä en pääse kiinni tähän assettiin millä. Tuo on ensimmäinen asia, mitä mä en tuolla modilla sen liikkuu. Mutta kun mä en voisi tässäkään paikallaan siirtää, kun tuo on tuo hemmetin mäki tuommoinen, niin kai mun tästä vaan myös refund amount 3000. Yes. Mutta tässä on 12 000, okei. Okay. Niin mä en tiedä, miksi se niinku lyttäsi koko tämän mäen tästä matalaksi, mutta katsotaanpa, voinko me tehdä asialle vielä mitään ja jotta. Ainakin se on yleensä, että jos ruvetaan rakentaa johonkin, niin se etukäteen yleensä tasoitellaan se maa. Ja oikeassa maailmassahan niinku rakennukset tehdään ympäristön mukaan eikä toisinpäin. Mutta kun tämä peli ei mahdollista semmoista, niin meillä täytyy tehdä se nyt näin päin, että sitten muokataan ympäristöä ihan hitoasti. Ja kyllähän siis molempia tehdään. Rakennukset lähtökohtaisesti suunnitellaan sen mukaan, mihin ympäristöön ne on tulossa, eikä toisinpäin. Mutta tässä pelissä, kun rakennukset on ennalta määrätyn näköisiä. Katsotaanpa ne uudelleen. Gymnasium. Se ei vieläkään mahu siihen lähelle. On kyllä valtava kompleksi. Mä niinku arvostan sitä kyllä, että niinku oikeasti asiat on oikein kokoisia, mutta asettaahan se haasteella myös. Siellä Pasi Virma saa kerrata erräkin kontillisen maata sinne ja tuosta sitä ruopotaan helvettiin ja sitten sitä kipataan tuonne rinteeseen. Saahan vähän tasaisempi setti ja sitten katsotaan, että ei tuota. Katsotaan, että onko meillä mitään toivekkuutta saada pitää tänne. Ei se aina niinku 10 tonnin laaki, kun yritetään. Ja onhan se, mutta siis se olisi kerralla menee. Ja jos se pikkusen on vinoossa niinku tuo nurkka vaikka tästä assetista, niin se on helppo korjata, mutta se, että jos se lyttää koko tämän satanan seuvun tommoseksi kanjoniksi, niin eihän siitä tuo loppu. Kukkelanpa. No nyt se on ainakin suunnilleen tuossa niinku järeellisesti. Se on tuolla montussa vähän ja näin, mutta eihän se haittaa mitään se. Ja sitten se sanoo, että se ei halua autoyhteyttä, mikä tuntuu vähän sillänsä hassulta. Että se ei mukaan tarvi sitä. Ja en tiedä, mulla on vähän niinku tekis mieli lähteä siihen myös
autotie. Mutta. Mä laitan siihen tämmösen kujan. Niin se niinku ikään kuin tuo siihen molemmin. En tiedä, onko se järkevä. En tiedä, onko se sinänsä kyllä järkevä asia. Sitten siihen tulee vain ylimmäinen risteys. Mutta eihän se risteys miestä pahina, jos ei mie risteys. Ainakin toinen noista suojelteista pois. Ja nyt siinä on niinku tommonen, tuo on vähän erikoinen tuo sijoittelu sinänsä, että jos täällä on niinku liikuntahalli etuovi, niin tuossa etupihalla on tämä niinku koripallokenttä ihan vaan niinku paljaksella. Mikä on minusta aika yllättävä design valinta ollut, mutta semmoinen se on. Ja nyt kun me aukastiin ne spurtti-spörttipuistot niinku näkyy, niin täällä on tämmöisiä tenniskenttää, on ulkoliikuntasali, skeittipuisto. Ja sitten tuo sama koripallokenttä, mikä tuossa kanssa oli. Eikö vähän tämmöinen Suomen väreissä tyypillinen. Skeittipuisto onkin tämmöinen ihan hyvän kokoinen. Semmoisenkin tuohon yhteyteen pois laittanut. Pikkusen ahaa, se on kyllä tuo tila. On tässä tätä rinnettä jo aika paljon raaskattu vaan. Niin sitä täytyy tehdä. Mutta tuo jumppasali, se on kyllä pikkuinen. Se mahtuisi hyvinkin tuohon. Tai sitten tenniskenttä. No tenniskenttä taas sitten on aika iso. Mä luulen, että pikkulapset ei niin tennistä pelaa. Ja me voidaan isompi kenttä laittaa muualla, mutta punttisalihan nyt kaikki tarvitsee. Niin siinä voi käydä sitten punttaamassa vauvat ja baarit ja kaikki loput sitä väliltä. Ja niin, meillä näyttää olevan rahaa loppu tällä hetkellä. Ja mikä tärkeintä, niin uskomaton tappio. 338. Taalaa tunnilta menetetään rahaa, se ei vielä ole paha. Onko näissä ei ole mitään henkilöä, kun vähän muita kuluu. Se näyttää myös hassusti, että mä olis vähän vinoillaan. Pikkusen vuonna. Noin. Siihen vaan, se on hyvä. Se on hyvä se. Sitten katsotaan, kun meillä on ihan hitosti tappiolla tällä hetkellä budjetti. Ja se on mun juttu monenlaisestakin asioista. Siitä, että meillä ei ole tarpeeksi korkeat verot. Ja sitten meillä on liian kulut. 13 asukkaiden vero, se on jo kyllä kova. Oliko se kultavirma nyt verotettu tappiinsa? Koska sehän meillä oli tarkoitus tehdä. Metal ore ei edes ole. Aika pieni lohko siitäkin lopulta tulee. Kallista on kallista. Sewage. Healthcare. Education. Nämä on kaikissa aika pienet. Sitten on sitten poliisilla on vähän iso budjetti. Sitä voi vähän puhuttu. Perua. Transportation. En tiedä, mihin se olisi meille edes taksiasema. Puistot. Ei tarvinnut olla ihan rimuulla kunnossa kuitenkaan. Niin me saatiin se taas plussalla. Niin se vähän kuulkaa. Läikättää juustohöylällä. Alexander Stubb oli oikeassa. Ei niinku oikeassa, mutta kyllä kokkarit tietää, miten köyhiltä otetaan rahaa pois ja laitetaan se julkiseen talouteen. Ja varsinkin yksityisiin. No niin, mutta siellä on nyt uusi koulu, jossa on jo heti yli 100 oppilasta, niin kuin se on kiva nähdä. Että ja näille voi sitten valita Operation District, että niinku tämän koulun oppilaat esimerkiksi tulee niinku läheisemmiltä alueilta ja etuposlarilla taas läheisemmiltä, niin
Se on ihan hyvä, jos ne haluaa sitten rajata nuo distriktit, niin porukka ei sitten seilaa ristirasti näissä eri paikoissa, varsinkin jos ne on jatkaantunut hyvin epätasaisesti. Nyt ne on jatkaantunut tasaisesti jo luonnosta, ja kumpikaan ei ole äyrää tämmöten täynnä tai mitään. Mutta jos mä katsotaan tätä inforuutuskosta, Education of our nation, niin nähdään, että elementary school eligible, eli meillä on 940 kouluikäistä lasta tässä 4000 asukkaan kaupungissa. Neljäsosa on lapsille kaikista. Meidän kapasiteetti on 800, eli se ei riitä palvelemaan kaikkia. Mutta kaikki lapset ei mene kouluun, eikä niin tarvitse mennä. Ne on, osa asuu täällä maatilolla ja muuta, niin ei ne tänne lukutajalla tekee. Nehän on ihan raktoria päätty. No niin. Aina kiva nähdä, kun tuo juna tuolla lyllärtää seassa. Sitten mä oon vähän tuosta meidän budjettitilanteessa sellainen semihuolissaan. Me tarvitaan sitä lisää sitä maan alla, me tarvitaan lisää, niin kuin hitto tätä on vaikea nähdä nyt tätä karttua taas, kun on tuo lumi täällä. Mutta sen on parempi lumi kuin se kusinen saje, mikä on kaatopaikalle. Tuli myös ihme kuvia, että se on tuo grafiikka, mutta se olisi kyllä hämmentävää. Mutta ne Esko Ahon, niin kuin Esko Ahon laajennusaikeet on varmastikin niin kuin tänne, koska tää on niin tämmöistä ihanan tasaista aluetta, että sinne saadaan rakennettua vaikka ja mitään, mutta jos kun katsotaan, niin se on tile upkeep on melkein 60 tonnia kuussa ja itse tile maksaa 100 tonnia, eli meidän pitää säästää ensin 100 tonnia ja sitten vielä puoli 100 tonnia niin menee kuukausittain sen jälkeen. Eli se pitäisi laittaa tuottamaan todellakin väkevästi se maa. Ja yksi hyvä keino on laittaa lisää esimerkiksi farmeja tai just tämmöisiä louhimoita ja sen semmoisia. Eli kannattaa ostaa sinänsä maita, missä on niitä luonnonvaroja. Ja täällä toisella puolella niin kuin Terovaarahan se tunnetusti on iskenyt tänne, niin kuin näkyy tästä kartalta, niin tämä on niin kuin tämä Poslarin hammas on ihan täynnä kultaa ja muuta malaamia. Ja itse asiassa tämä puoli näyttää olevan öljyä. Öljyvuori. Mielenkiintoista. Tuo tapaa en ollut tajunnut. Eli jos mä jätän vain öljyt näkyviin. En mä tiedä, että se kaikki näyttää, että se on tuommoista tumma. Okei, eli siinä ei ollut öljyä varmaan sitten. Okei, eli öljyä on tää. Jotenkin en osannut tulkita. Mä luulin, että se on se tumma öljyä, mutta onko se vaalia. Ihmettelinkin. Mutta tämä sinertävä on joka tapauksessa malaamia, ja sitä olisi tällä puolella niin kuin rutkasti. Että jos tästä ottaisi tämän jokipalan itselle, niin voisi tänne ehkä laajentaa Terovaaran ja Teron kultien tuota aluetta. Siksi mä en tiedä, että miksi tämä on tämmönen tumma. Oil available 0, niin kuin sanotaan. Sitten tehdään puuta. Meillä olisi mahdollisuus tehdä myös metsäteollisuutta, nyt kun mietin. Ja meillä olisi jopa täällä pieni tila hakata mettää tällä teollisuusalueella, koska meillä tällä hetkellä ei ole siellä mitään aktiivista. Joten voi olla kannattavaa tehdä tänne pieni puuhakkuoperaatio, mistä me saataisiin vähän lisää rahoitusta ostaa meille uutta maata käyttöön. Ja sitten pitemmän päälle myös niin tämä rantapätkä, koska niin kuin näette, niin tämä on myös hyvin litteä ja siljä ja tasainen koko tämä alue, niin kuin Pasinkylästä tänne niin kuin rantaa, eli tänne niin kuin länteen päin. Ja katsotaan tästä tätä jakoa. Joka on tämmönen typerä Jeffersonilainen ruutujako, niin kuin Amerikassa on. Suomessa maita ei ihan jäätä tällä ruuduttaa, mutta mennään nyt tällä. Niin tästä jos katsotaan, niin tämä siipale ja tämä. Niin nämä kaksi on ne kiinnostavat ja ennen kaikkea tämä tässä. Koska tässä olisi tätä littiä maata, se tulee vielä tähän merenrantaan kauniisti. Se olisi niin kuin uskomattoman
luonnollinen ja hyvä paikka, mä uskoisin, niin meille ruveta aloittaa meidän ruutukaupunkia tälle kylälle. Ja ehkä saadaan siihen sitten oikea keskusta. Ja keskusta on ainoastaan puolueena täällä ollut voimissaan. Ja saataisiin semmoinen niin ruutukaupunkikeskusta ja sen jälkeen tästä kylästä alkaisi tulla ihan oikea kaupunki. Tämä ei maksa kuin 70 tonnia. Ja tile upkeep on 40 tonnia kuussa vähän vajaa. Ja jälleen kerran, niin okei, okay, meillä ei ole läheskään niin paljon rahaa, mutta kuukausibudjetti voidaan katsoa, että meillä on tällä hetkellä 9 tonnia plussaa kuussa. Ja jos me otetaan siihen maata, joka maksaa 40 tonnia kuussa ylläpitää, niin voitte äkkiä laskea tuosta, että 30 tonnia kuussa tulee takkiin. Joten sen takia mä en ole ostanut tuota uutta maata vielä ja yritetään ensin rakentaa tämä vanha täyteen, sen verran täyteen, että se tuottaa. Ja se tuottaisi, jos sinne tulisi ihmisiä. Ja sinne tulisi ihmisiä, jos niillä olisi asuntoja. Meidän kysyntä on ollut lakkaamatta niin kuin täysin. Oho. Enpä ole huomannut, että täällä on tämmöinenkin valio. Aika mieleen. Taksi meni nopeen. Kaikkia jännä. Eli tämä näyttää, miksi täällä on kysyntää. Unoccupied buildings happiness. Ei ole töitä, isot verot. Ei ole töitä, isot verot. Ei ole tietoa kommersiaalista. Nämä valittaa, että isot verot, mutta on paljon local demandia, labor availability. Ja officet valittaa lähinnä veroista. Ja jos nyt haluaa ihan office kysyntää, niin voidaan puuttaa se takaisin 10%. Sillä se ainakin viimeksi oli aika korkea, aika pitkä. Mutta tosiaan tavoitteena semmoisilla paikoilla, missä se ei vaaji uskomatonta luonnon raskaamista eikä kaikkien vaarojen ja mäkien räjäyttämistä ja silottelemista, koska pelissähän se onnistuu, mutta tekeekö se sitten realistisia hienoja kaupunkeja tai mikä järki siinä. Olisi voitu aloittaa kartalta, mikä on vaan liittona pannuka ja ruveta tekemään sinne kaupunki, jos haluaa niin päästä. Niin mitenhän tämmöinen orgaaninen, tämmöinen mielenkiintoinen, tämmöinen jännittävä muotoinen se täällä tästä. Ja rakennetaan niin pirun täytteen, kun pystytään tämä aloitusalue, että meillä on sitten budjetti. Siinä tikissä, että voidaan laajentaa Esko-ohoa, voidaan laajentaa Terovaaraa, voidaan laajentaa Pasinkyllää. Ja kuka tietää, ehkä Soki ja Salamikin tänne joskus vielä tuovat ihtensä. Sokihan saattaa hyvinkin olla täällä jo rötöstelemässä jossakin. Mä oon nähty niitä rikollisuusmerkkejä täällä, siellä sun täällä, niin kukapa tietää vaikka itse. Soki Poslina olisi käynyt rötöstelemässä. Pitäisiköhän, hemmetti kun on nyt vähän sellainen, tuntuu, että hankaluuksia miettiä, että missä se olisi sen kartanon paikka. Jos Pasilla olisi kartano, se oma kartano on. Olisiko se sitten niin kuin, kun tässäkin on vähän typerätä tässä Signature Buildingissä, niin on, että Viensaan, eli puolen kilometrin sisällä plus 2 well-beingiä. Ja se well-being on sitten täällä, mitä otetaan tällä. Happiness. Minusta se on sama asia kuin well-being. Ja täältä näkyy, että mitkä niille aiheuttaa iloja ja suruja. Vähän niin kuin Rimworldissa, jos muistan. High taxes on ikävä. Walking distance to elementary school, se on ikävä, että on niin lähellä ala-aste. Ja niin edelleen, niin edelleen. Internet-servisejä ei ole vielä ollenkaan, eli sitä meidän radiomastoa. Mutta on aikaa. On rahaa. Tilaa on ja viihettä ja näin edespäin. Mutta se, että se pitäisi, jos haluaisi min maksata, niin sijoittaa mahdollisimman keskelle kaikkea, että saisi puolen kilometrin säteellä ne bonukset, mitkä ei edes näy tässä mitenkään. Mut sen sijaan, että mä min maksaisin, niin mä haluaisin min maksata meidän tyylin ja ulkoneen. Ja sen takia minusta tuntuu, että sille pitäisi löytää just joku tommonen tyyli, joku näköala, tämmönen niin sijainti, josta tätä niin joen rannasta tai joku tämmönen, että jos olisi Pasi Poslinon kartano, mihin se sen perustaisi. Täällä on hyvin tämmönen niinku epätasoinen tämä rannikko, mutta Pasilla itsellään, kun on omistuksessa se oma maansirkofirma, niin
Mä en usko, että Pasille ei olisi iso homma niin kuin löytää budjettia sille, että se pikkusen rymmyttää tuota multaa siirtelee ympärinsä täällä. Se, että haluaako Pasi muuttaa aivan tuohon laguunin äärelle ja sitten kun kevät tulee ja tulvavet nousee, niin nehän tulee porstuasta sisään. Sitten toisaalta tässä on tämä satanan paskaputki, mikä ei ilmeisesti aiheuta ilmansaasteita, mutta ainakin vesisaasteita se aiheuttaa. Ja haluaako siinä paskarorin vieressä nyt sitten asuu edes Pasi? Niin voi olla, että ei. Joten sekään ei ole hyvä paikka. Paskaröriä nyt ei voi vielä siirtää, se voi siirtää ehkä myöhemmin. Täälläkin niin ollaan melkein VR:llä, että sen voisi laittaa. Ja Anarchy-modilla sen toki voisi laittaa muutenkin, mutta ei nyt vielä olla siinä pistossa. Täällä olisi ihan kivan näköistä paikkaa, mihin laittaa täällä, mutta sitten se toisaalta on tuossa junaraperissa. Jopa Arsi Harju, mutta ei me sinne Harjulle. Ei me sinne Harjulle. Ei Terovaaran läheisyyttä, ihan vaan kohteliaisuus syystä. Siellä Teron välit on ihan kunnossa. Mut silti. Toisaalta täällähän olisi tämä rinnekansetti, jos täältä Harjutieltä vetäisi jonkinnäköisen liittymän ja tasoittaisi pikku tontin. Tänne, ihan tänne rinteeseen. Niin täältähän sitä olisi lesoista katsella varmaan tuonne niinkö. Jotenkin se voisi olla täällä suojatummalla puolella täällä niinku vuoren kainalossa. Ja siinä tuossa on itse asiassa kohtuullisesti tilaa. Siihen saattaisi jopa mahtua kaavoittaa vähän jotain muuta. Mutta sitten se olisi tässä niinku rinteessä, niin tuo olisi semmoinen niinku oikein pasimmaisen röyhkiä temppu vetäisi tässä tähän. Jopa niinku noiden lompsan ja porhojen yläpuolelle tänne, että täältä sitten voisi kahtella. Ilmatta tuhoaa täysin tätä kansallismaisemaa, niin se asettaa omat haastansa, mutta niin kuin näkyy nyt, sillä on aika kyllä tämmöinen vuoristomaja tuolla tulossa. On paljut ja kaljut ja muut, mutta se vaatii, ja hevosaitaukset ja muut, mutta se vaatii sitä, että tuota maata täytyy tästä rinteestä vähän tasoittaa ja istuttaa se talo siinä. Mutta siihen voidaan ehkä parata seuraavassa jaksossa. Tämä on toki kommentti, mitä olet mieltä, kannattaako hommaa jatkaa vai olla jatkamatta. Mitä olet nauttinut sarjasta, ootko nauttinut? Katsokaa missä kunnossa nämä talvella nämä aallot täällä. Iglu ajelee täällä menee. Ja Pekola, jos tykkäät kaupungin rakentamisesta. Niin se onhan tieto. Voisi pitää vänkyrä tässä korjaa. Ja. Ilkkana myös olet tilannut aikaisemmin ja kiitos kun katsoit tämän ekstra jakson. Näitä tulee aina silloin tällöin ja ensi kerralla taas niin palataan setällään ja katsotaan, että miten setällä voi. Eipä siinä mitään. Kuulkaa, todella mukava kun liityt seuraan ja eikä siinä varmasti muuta kuin. Ei muuta kuin ei anna periksi. Jatketaan siitä ensi kerralla. Huumori yllä ja ei kun lisää paskaa housuun. Näin. Ei muuta kuin kiitos se näkemiin.